kaunista. 200 astetta pakkasta. Se alkaa ihan oikeesti, kyllä se kevät sieltä rupeaa hiljalleen tulla. Onko se niinku 6. päivä kesä? 6.2. No joo. Ja tuossa alkuun tuommoinen pieni musavideo, mutta niin jos joku jakso tänne asti kahtoo, niin lähinnä se sanotus siinä on niinku aika niinku täysin paikkansa pitää. Tässä sitä mennään. Pitää nautiskella joka päivästä. Ei oo pysyvää mikään. Niin no joo. Ja sitten jotakin tästä nyt vähän tosiaan tästä mitä ollaan läpikäynyt ja mietiskellyt ja välillä kun noiden henkisyysasioiden ja filosofointien kanssa. No sitä ihminen aina pitää miettiä ja käydä läpi asioita, niin alkaa vähän tulla semmoset asiat vastaan sitten kun oma voimaisuus ja ihmisen oma semmonen hiljalleen niinku ruvetaan vähän syöttää semmosiakin niinku, että tai niinku oikeesti ite pystyisi vaikuttamaan ja olemaan ja lopulta joku jumala ite, mutta en minä nyt silleen uskonutkaan, siihen suuntaan se aina vahtoo vähän nuo hommat mennä ja niinpä on sitten kristiuskossakin, että samalla keinoin, että sitä rupeaa tulemaan joku hurskas ja pyhä ihminen muihin nähdä, että ihan samat kompastuskivet on sielläkin. Siksi niin kuin uskonnot on vähän vaarallisia sinänsä. Sehän on uskosta, kristiusko esimerkiksi. Ja uskosta Jumalaa. Mutta tosiaan, kun sitä nyt tuossa syksyisin tuossa, sitä kun aina välillä vähän kuitenkin sitten tosiaan rupeaa kuvittelemaan, mitä tässä on jotenkin, että kaikki on jo läpikäyty ongelmansa ja näin muistaakseni vähän niin kuin jo Jumalan puolen konsana, että mitä sä haluat vielä, että niin kuin minun tietämä tuossa syksyllä syksyn pimeydessä vaan alkaa ja nyt älytä. Mulla taitaa olla vastaus siihen. Mä tiedän sen nyt. Että mä en oo mitään. En yhtään mitään. Itessäni ihmistä. Tomua ja tuhkaa. Tuhkaa ja varjoa, niin kuin Gladiatorissa sanottiin. Kerta kaikki. No, siis konkreettisesti. Tuota maata. Mitä tuolla on, sitä tässä on. Mieli ja eko koettaa välillä nousta joksikin Jumal-olennoksi suorastaan. Mutta tosiaan se, kun sitä luuli, että kun on kaikki viety rahat ja omaisuudet ja perheet on hajonnut ja no, vastaus löytyy tietyllä tavalla ihan peilistä, että tälleen vähän niinku rumaastikin sanottuna niinku tuli kerran semmonen vastaan semmonen sanonta, että kävikö se? Että jokainen on oma elämänsä kyrpä. Se pitää paikkaa. Sitä mielellään aina sanottu, että jokainen on oma onnensa seppä ja niin keskitytään siihen ihanaan enkelipuoleen ja mahtavuutteensa. Mutta kyllä sitä niinku sitä oma elämänsä niinku se täys paskakin. Sen kun tajuaa ja mitättömyytensä tietyllä tavalla. Syntys. Kyllä sitä tietyllä tavalla lähti vähän väärään suuntaan tuossa hommassa. Mutta summa summarum ne kaikki koukerat on tehtävä. Että onneksi tajuaa kuitenkin, että niinku sitä kun siis ihminen ajetaan sellaisen pisteessä, että ei sinne jää vaihtoehtoja. Niin, ja se Raamatusta niin kuin Jaakobin paini tosiaan tuossa oli, kun on tullut sitä nyt ruvettu enemmän niin kuin käymään läpi, niin tämän käytännössä Jumalan kanssa painia. Sitä kai tässä on itsekin tehnyt jo. Niin.
Mikä sinun nimisi? Hän kysyi sitä sitten. Mikäs minun nimi on? No se Jaakoppi oli niinku nimensä mukaisesti mikä petturi, niin semmonen kai sitä itse valehteli vielä. Mitätön. Kerta kaikki. Ihan mitätön maanmaton. Hampaita tosiaan lähti viime vuonna 5. Sitten kun ei mennä ne kivut helpottaa ja kaikki sitä niinku konkreettisesti niinku itkee polvillaan maassa. Ihan oikeesti. Yksin. Konkreettisesti yksinkin. En minä tiedä. Eikä se viesti voisi selvempi olla. Kääntyy Jumalan puolelle. Tunnustaa pienuus. Se jos mikään, niin itse asiassa on aika helpottava kokemus tajuta jotain kaikki. Ei tosiaan tiedä, onko huomista päivää. Mutta jos tässä nyt kuitenkin tämä kevät tulloo ja kesä ja asiat lutviuttuu kuitenkin. Mutta luulot on otettu niinku, se on semmoinen homma, että luulot on otettu pois. Nyt on tästä on otettu. Ei maahan näkki. Mutta jatketaan näille. Ei muuta kuin rauhaa ja rakkautta. Jumalan siunausta sinulle.